Muistakaa siellä se asiallisia kirkkeitä on. Me puhutaan täällä asiaa, pysytään asiassa ja nimenomaan vastustetaan islamisoinnilla ja vaaditaan, että Suomi pysyy suomalaisilla. Tää on yhtä suomalaiset ovat ensin. Maassa saadaan antaa ihmisille oikeata tietoa. Jos 911, niin sieltä se symbolinen lännen ja idän. Toki on 30 pitää kaikki ne juurat mutta poikki on kuitenkin siellä. Tänä päivänä se on muuttunut joksikin aivan voiksi. Jokainen voi hyvin kuvitella, että hän on Mogadishussa, Bagdadissa, Kabulissa tai jossain muualla maailmassa, kun asioi täällä. En valinnut Suomea uudeksi kotimaakseni sen takia, että islamilaisten juhlapäivät ovat tuettu ja avoimesti esillä ostoskeptiksissa. Naiset kulkevat kaduilla nikabissa tai burkoissa. Tuhansia islamisteja marssivat pääkaupungin kaduilla. Islamilaisten mustat teltat ovat asettuneet joulukadulle. Lukuiset vihasaajat käyvät täällä Suomessa puhumassa, tai että suurmoskeen toimintaa on helppoa.
Suomi on Suomi ja täällä vaalitaan suomalaisia tapoja, perinteitä ja kulttuuria. En tullut tänne vaatimaan minkäänlaisia erityisoikeuksia. Muutin tänne sillä periaatteella, että toimin maassa maan tavalla. Itäkeskuksesta ja monista muista paikoista on kehittymässä islamilaisten vyöhykkeitä. Tämä on pysäytettävä! Se aika olla huomaamatta tällä tasolla ongelmaa on ohi! Se aika olla hiljaa on ohi! Ja se aika olla pelossa on ohi! Nyt on toimimisen aika! Seuraavaksi haluan erityisesti vedota suomalaisiin vanhempiin. Millaisen maan haluat jättää perinnöksi sun lapsillesi ja lasten lapsillesi?